Oi taitavaa. Hyvä näissä. Tule. Hyvä, ota toi. Vau, hienosti. Sitten harja toiselle puolelle, että saa Tule. yli. Tule. Täällä on kaikilla tää sama. Au. Tuli ja fyysisesti vahva. Lähde vaan. Se katsoo niin mua, että... Tule. Nyt se tuli ihan hyvä vauhti, meinasin nyt vieläkin lähempää, koska se kiihdyttää niin hyvin, niin ettei tää vaan olisi sille. Joo. Vau. Taika. Ups. Upsis. Sinä heitin liian kauas, mutta sinä et varmaan silti saa sieltä tulla omalla. Hyvä, ota kerta vielä, että saa.